Meitsi aloittaa. Pajarik. Pajaria. Okei. Viipapiitti, Rambo Records 2006. Sieni CP. Viipapiitti. Se ei oo vielä mitenkään kuitti, meikäläinen sanoo, että oli aika vitun iso huikka, kun mä luikkasin tähän mikkiin. Ja jälleen saletistit otin taitoni esiin, se pesi mun päässä. Mä en oo koskaan ollut jäässä, kävelen syyssäässä mun elämässä, tässä tänään, tässä hetken kestävässä ihmiselämässä. Mitä olen seuraavaksi oikein tekemässä, en pakenemassa, olen ässä, taituri ja taikuroin hikissä. Mä oon aina vitun upeasti tässä mun tyylissä. Ja meikäläisellä löytyy tyyliä. Meikäläisellä löytyy tyyliä. Tyyli. Mitä? Soppelit saavat. Hei, joku sanoi, että no moni vitun köyhä maja vitun Ford Fiesta. Joku meikä räppää, mä en vietän vitun siestaa. Elikkä siis ei tuu mitään taukoa, meikä laukoo vittu sun naamaa, vittu sun päähän vittu jyrähtää, niinku jysähtää. Kun sä pajatat, niin meikä vittu ryhti alas lysähtää. En pysty nousemaan, lätkä mut painaa alas. Vittu lätkällä älyllä menee niinku basat, jotka kilahtaa, no tule vilauttaa. No meikä pajatusta chillauttaa, no totta kai, koska tyyli on smoothi, tuutti, hehe. Se on mun vieres justi, ja justihi on lunkiki, mihin mun bluntitki. No tulen tänne edelleen sumplinki, ja sumpiiki pitää välillä juoda. Tuokaa ruokaa, koska mä kaipaan juomaa. Ja yleisö huokaa. Te haluisitte olla me, mutta te ette vaan valitettavasti voi. Me ollaan täällä salaisessa tukikoossa suojassa sinun äitisi katseelta. Bitch! Okei, liian moni MC luulee olevansa MC. Suurin osa MCstä on muuten vaan turhan tärkeä. Niillä ei ole järkeä meikäläisellä kalastaa. Ja silloin aina tulee jotain keitettyä, olen sinivalasta. Meikäläinen taitaa sanoa, että taidan käydä parhaasta. Meikäläinen ei käytä sanaa varkasta. No niin, nyt tulee paska läppää, mutta ei se haittaa. Meikäläiselle aina freestyle maittaa. Se on niin kuumaa, no niin mikki passataan. Korpi P on heittänyt tänään ihan vitun taidokkaasti. Korpi P on heittänyt ihan vitun raivokkaasti. Tossa se mun vieressä jo pomppii. Kohta puoli meikäläinen heittää esiin jotain hip-hoppii. Otetaan jotain shottii. Meikäläinen pistää hip-hip-hip-hoppii. Hip-hoppii. Hipidi hip hipidi hip hip hip. Hoppi, non-stoppi. Non-stoppi, tää ei oo mikä floppi. Kun sä heität pesäpalloa, otan kopin. Eli käsis on mulla tyylit hallussa. Ja meikä tulee tänne, mulla on vittu saijalasku ja maskistavana. Meikä on se katalla, joka jäpä ei maksa edes veroja. Erotan totta kai kytän ja huoran. No tulen tänne, sä oot syypää, mä suollaan. Vaan sen takia sulle tätä vittu faktaa, on akuutti. Tulen tänne tuu mun saluunaan, siis saluuniin. No tulee vittu piri vetää, no meikä tulee enkä edes hirto silmukassa ota mitä vitun outoa savua. No tulen tänne vittu meikä ajaa pelkästään pakua, eli Toyota. No meikä mulkku sojottaa, kun meikä tulee vittu sulle nytten pommittaa ja pompottaa, eli siis simputtaa. No meikä antaa vittu jouluna limppua itelle suuhun, räpit ei mene puuhun. Tule tänne, tää on vittu kova niinku luu. Just tällä hetkellä, jossa juot kalsi umi. Meikä tulee tänne, meikä ei oo jumis, vaan todellakin siis streitti olo. No tulen tänne, mulla on vittu streitti kolo. Ja halloo.